Onko sua, kuten minua, aina ärsyttänyt, kun kaikki hedelmät vihannekset on tuolla hyllyssä vähän silleen lappellaan ja ne ei näy? Hei, me löydettiin ratkaisu. Tää on oikeesti aika siisti. Kattokaa, nyt ne hedelmät tulee tuolla paremmin esiin, näkyy paremmin ja niitä on helpompi ostaa. Ja meille, mitä tää tarjoaa, niin tämähän on paljon kivempi myös myydä, kun ne näkyy. Täällä on tämmönen takaseinä, mikä tuo niitä esiin. Ja sit se pienentää näitä sen verran, että kaikki näyttää aina täydeltä. Aika jees. Tiedätkö mikä tää on? Kajotti-kurpitsa tai vihannespäärynä. Me pystytään nostamaan tänne vähän erikoisempikin tuotteet vähemmällä. Mutta onko sulla väliä sillä, miten asiat on esillä vai ostaks vaan? Meidän mielestä aika siisti.